Oikein hyvää huomenta. Se on Tero Piltonen Dark Flood-yhtyeestä. Meillä on nyt 5 aamulla Oulussa ja me ollaan lähdössä tänään Japaniin. Matkasuunnitelma on seuraavanlainen. Ensin mennään onnibussilla 8 tuntia Helsinkiin ja siitä sitten 9 tunnin ja 40 minuutin lento. Mutta tervetuloa meidän matkaan ja toivottavasti nautitte. Ollaan tultu tänne jonnekin. Mulla ei ole mitään hajua, missä ollaan, minne mutta päämäärässä ollaan. Jonkunlainen sightseeing meille tarjoillaan. Ja sinne. Ensimmäinen bussia ja päällä. Ensimmäinen savuke yli 10 tuntia. Miltä nyt tuntuu? Ihan vitu hyvältä. Perkeleen kuuma tulee ja niskat jumiin vedetään. Leviääkö maalit naamalle? Kyllä, aina suokaa. Ei ole hyvä keikka ennen leviä. Kalle, jos sanoit, että vähän väsyttää, niin vähän väsyttää. Kohta lähdetään bussiin istumaan sitten seuraavaksi yksi. Joo. Huomenna olisi Tokyo. Olo aika väsynyt ja tästä nyt sitten 8 tuntia painella Tokion bussissa. Ja tää on tämmöstä, niin palataanpa sitten asiaan taas. Arigato! Arigato! Usea puskaa ja sitten katsotaan sinne syvään. Ja sitten tulee seuraava kohtaus yksi yksityis. Me ollaan täällä bussin lasahti välille. Joo. Nyt loppu mehu. Ja tässä on jännät eskaloituneen varmaan jotenkin. Kamerasta ei näe mitään, mutta me ollaan tässä välillä Osaka Tokio. Mennäänkö kusemaan syylläri vai mitä vittua tästä? Täällä me ollaan. Maata asfaltilla. Me ollaan joku motellin pihalla, maata asfaltilla. Ootellaan joku taksi, jotta me päästään taksilla Nagoyan juna-asemalle, jotta me päästään junalla Tokio. No niin. Mutta katsotaan, mitä tapahtuu.
Nyt tultiin karaoke-mestaan. Kello 7 aamulla. Tää vaan tännekin selvitti. Juoti junaa, metroa, vaikka mitä, mutta jumalata täällä ollaan. Väsyttää ihan helvetistä. Joo. Nyt mennään kattoon keikkapaikkaa. Viralliset afterpartit ja siinä oli ihan hauskaa. Tänään vielä kerran sitten. Rokataan ihan täysin. Kyllä tästä hyvää vielä. Semmonen reissu se. Aika paljon ehti tapahtua muutaman päivän aikana. Huomenna sitten kotiin.